Moi vaan ja tervetuloa neljänteen skräppäyskouluun. Tällä kertaa puhutaan sommittelusta. Ja sommittelu on mulle itselleni ehkä jotenkin hankalinta selittää auki, miten mä sommittelen mun työt. On helppo sanoa, että mä käytän esimerkiksi kolmannesten sääntöä tosi paljon, mikä tarkoittaa sitä, että yleensä kun mä teen leiskoja, niin mä en siis tietoisesti enkä mä piirrä tänne mitään, mutta mä tuun sommitelleeksi niin, että mä oon periaatteessa jakanut tämän sivun kolmeen osaan, sekä vaakasuunnassa että pystysuunnassa. Ja periaatteessa semmoinen helppo sääntö on sanoa, että kannattaa laittaa mielenkiintoiset elementit aina, tai tavallaan pääelementit näiden kolmannesten risteyskohtiin. Eli mulla siellä risteyskohdassa on nämä valokuvat tässä sivussa. Niitä kolmannesten risteyskohtia tai kolmanneksia kannattaa hyödyntää myös niin, että se sivu saa useimmiten mielenkiintoa just siitä, että yksi kolmannes on vaikka erinäköinen kuin muut, tai siellä niissä viivoilla jotakin tavallaan niin kuin korostetaan sitä yhtä kolmannesta enemmän kuin muita, asetetaan koristeita niin, että osa niistä kolmanneksista jää ihan kokonaan vapaaksi ja sitten ne osassa vaan on koristeita. Eli sitä voi niinku tavallaan hyödyntää niitä kolmanneksia siinä sommittelussa. Ja se kolmannesten on semmoinen helpoin suunnittelusääntö mun mielestä, mitä kannattaa käyttää. Sitten sommittelussa toimii monesti se, että samantyyppiset elementit, esimerkiksi täältä tämä vihreä väri, toistuu eri puolilla sitä sivua. Ja sitten sellainen kanssa mun mielestä helppo sääntö siihen sommitteluun on se, että hyvä sommitelma pitäisi toimia niinku eri päin myös. Että sä voit kääntää sen sivun ja katsoa, että toimiiko se sun mielestä väärinpäin tai sivuttain. Hyvä sommitelma toimii ikään kuin kaikissa suunnissa, koska se ei katso sitä, että tekstit on oikein päin tai kuvat on oikein päin, vaan hyvä sommitelma on niistä väreistä ja tekstuureista. Niin silloin se toimii niinku monessa eri suunnassa. Ja sommittelussa on myös sellainen, että jos susta tuntuu, että sä et oikein tiedä, mitä sä tekisit tai mihin tää kuuluisi, niin yleensä se, että sä otat pari askelta taaksepäin ja katot sitä työtä pienen välimatkan päästä. Tai sitten toisaalta mä itse myös esimerkiksi, kun mä valokuvaan jonkun sivun ja katon sitä siitä kameran ruudulta sitä tai tietokoneen ruudulta sitä työtä, ja sitten mä oon se, että ei vitsi, tosta puuttuu tai mä haluan lisätä tohon jotain. Eli semmoinen pieni välimatka ikään kuin auttaa yleensä näkemään vähän paremmin sitä sommitelmaa, että onko se toimiva vai ei. Mutta se, mitä mä sanoisin siihen sommitteluun myös, on se, että siihen auttaa aika. Oma silmä harjaantuu ajan mittaan. Ja alkuun, jos tuntuu, että mulla ei kerta kaikkiaan ole mitään silmää, niin kannattaa hyödyntää, vähän mä laitan tuohon linkin. Esimerkiksi Pinterestissä on ihan hirveästi kaikkia hyviä sketsejä, eli tämmöisiä valmiita luonnoksia, missä näkyy, että pistä kuva tähän, pistä koriste tähän, otsikko tähän. Ja sitten tavallaan niin kuin autetaan alkuun siinä sommitelussa. Että se on vaan niin kuin semmoinen luonnos, mitä sä voit hyödyntää, jos susta tuntuu, että sä et ollenkaan pääse liikkeelle. Mutta mä näytän tässä, koska mä oon jo saanut kommentteja tuolla Facebookissa, että ei kehtaa laittaa töitään esille, koska on niin aloittelija. Niin mun mielestä on hyvä näyttää näitä mun ensimmäisiä töitä. Eli tässä on yksi tämmönen aika vanha työ. Harmillisesti mä en aina kirjoittanut näihin, että minä vuonna mä oon tehnyt. Et nykyisin mä annan myös sen vinkin, että laittakaa aina se vuosiluku ylös, koska silloin te tiedätte, että milloin te olette tehneet sen sivun. Mutta mä pystyn tästä lasten iistä päättelemään, että tää on Elmo on syntynyt, eli Elmo on syntynyt 2006, niin tää on sieltä varmasti sitten 2007, kun mä odotan täällä oilia. Ja tästä näkee tän, että mun sommittelu ja tyyli on hirveästi muuttunut. Ja siis tää ei ole missään tapauksessa huonoja sivuja, nämä on musta oikeasti aika ihania sivuja nykyisin, koska näissä näkyy jotenkin se tunnelma, mikä silloin on ollut ja se into kans, millä mä oon tehnyt näitä. Että nämä ei ole missään tapauksessa huonoja sivuja, nämä on vaan hyvin erilaisia.
Ja nykyisin mä en laittaisi näin montaa valokuvaa, enkä varsinkaan ripottelisi niitä valokuvia niin, että tässä ei ole yhtään tavallaan semmoista, mitä mä nyt sanoisin, tyhjää tilaa, mitä mä nykyisin arvostan sen takia, että se tuo siihen semmoista hengittävyyttä siihen työhön. Eli täällä on ripoteltu joka puolelle vähän jotakin, on koristeita, sitten täällä on ainut tyhjä nurkka, niin sinnekin on leimattu. Että on tavallaan niin kuin hyvin täynnä kaikkea, just sellainen tyypillinen alkupään työ. Mutta toisaalta tämä ei ole sommittelullisesti hyvä, eikä tämä varsinaisesti väreiltänsäkään kovin häävi. Mutta semmoisia töitä kuuluu tehdä. Mun mielestä nämä kuuluu tähän skräppäykseen, että alkupäässä haetaan sitä, että mikä näyttää hyvältä ja mikä on mun mielestä kivaa. Eli tällaiset työt kuuluu tähän hommaan. Sitten on toinen tämmöinen aika alkupään työ. Tämä on vähän itse asiassa kärsinyt, kun tämä oli joskus esillä jossain. Tämä on mennyt rikki tuolta. Mutta tämä on kanssa semmoinen, että tässä mun mielestä on jo semmoista sommittelullista silmää ollut vähän, että tänne on jätetty tyhjää. Mutta tässä on toisaalta niin voimakas tämä kuosi täällä. Ja sitten tämä tarinointilappu on kanssa niin vahva, että tämä ei oikein pääse esille, tämä mun tarinointi täältä. Tai sitä on hankala lukea jopa tästä ihan läheltä. Mutta sitten täällä on ommeltu otsikko, mikä on mun mielestä tosi kiva idea. Edelleenkin tosi hauska. Ja nyt jos mä tekisin tämän, niin mä niin kun tekisin tähän aika pieniä muutoksia. Että mä kaventaisin tätä kuviopaperia, jolloin tähän tulisi, tämä siis on tämmöinen keskisommittelu. Mutta se olisi vielä enemmän keskisommittelu kuin tätä oikeasti näitä reunoja olisi täällä vähän enemmän. Sen lisäksi tämän pitäisi mun mielestä olla vähän vaaleampi, jotta se teksti näkyisi. Tai mä jopa pienentäisin tätä kuviopaperia ja kirjoittaisin sen tänne taustaan suoraan tämän tekstin. Mutta muuten tämä on mun mielestä, tässä alkaa olemaan jo niinku semmoista sommittelullista silmää, ehkä vähän enemmän kuin tuossa edellisessä työssä. Sitten tullaan tämmöiseen vähän uudempaan työhön. Tämä on tehty 2013, eli on tästäkin jo muutama vuosi aikaa vierähtänyt. Ja silloin mä tein tosi paljon sellaisia, tämän tyyppisiä töitä, missä tämä valokuva on aika pieni ja tämä koristejuttu on aika keskittynyt sen valokuvan ympärille. Että täällä tätä on hajotettu tällä otsikkoon täällä alareunassa. Ja jos tätä osuutta ei olisi täällä, niin tämä olisi liian niin kuin painottunut tähän sivuun tämä mun työ. Niin tämä, että tänne toiselle puolelle lisätään jotakin, se ikään kuin tuo balanssia siihen sivuun, että se ei ole ihan niin kuin keikahda tänne toiselle laidalle. Ja sellaista voi myös hyödyntää just, että täällä on käytetty kuviopaperista leikattu perhos ja se sama kuviopaperi toistuu täällä. Sama keltaisen sävy toistuu täällä, eli puukuvioita on kolmessa eri paikassa. Se on myös sellainen sommittelullinen hyvä sääntö, että kolme kertaa toimii aina paremmin kuin vaan kaksi kertaa. Se on jotenkin se kolme on silmälle luontaisempi, eli että se kolme kertaa toistuu ne asiat siellä sivussa. Niin se tuo siihen semmoista rytmiä, mitä parillinen luku ei samalla lailla tuo. Ja mitäs muuta mä voisin sanoa tästä sommittelusta. Tässä, vaikka tässä on hirveästi asiaa, niin se toisaalta niin kuin tasapainottuu sillä, että täällä on myös paljon tilaa, missä ei ole juuri mitään. Että nämä roiskeet elävöittää tätä valkoista, mutta ne ei tuki sitä valkoista. Että siellä on kuitenkin tilaa hengittää sillä työllä. Sitten tämmöinen vähän erityyppinen sommitelma. Eli tämä on mulle tämmöinen itse asiassa aika epätyypillinen, että mä oon tehnyt noin tasaisia neliöitä ja aika tämmöinen kliininen työ. Mutta mä tykkään tästä silti. Tämä on mun mielestä kiva sivu. Ja tässä ei ole käytetty mixed mediaa, mutta tässä on silti elävyyttä saatu tuolla kolmiulotteisuudella. Että nämä on kaikki eri tasoissa. Nämä neljät on nostettu ylös tuosta taustasta. Ja sitten täällä on vielä tämmöisiä puupahvisia koristeita, jotka vielä tulee ylöspäin. Ja sitten on nappeja, mitkä tulee ylöspäin. Eli tässä on haettu sen sijaan, että tässä olisi leikitelty mixed medialla, niin tässä on leikitelty tuolla kerroksellisuudella noiden koristeiden tasojen kanssa. Tässä toimii sen takia tämä sommittelu, että se on graafisesti niin kuin tämmöinen hirveän yksinkertainen. Ja tämmöiset sommittelut on kanssa ihan fine. Ja mä teen harvemmin siis keskisommittelua sen takia, koska mä en ikinä jaksa mitata mitään tuolla
viivottimella, ja hyvä keskisommittelu on semmoinen, mikä oikeasti on keskellä. Mutta toisaalta, tämäkin, jos tämä olisi haluttu niinku ihan täydellinen tästä sommittelusta, niin tätä olisi nostettu hieman ylöspäin, jolloin tämä ylä- ja alareuna olisi samankokoiset. Mutta toisaalta se ei mun mielestä haittaa, koska mä en ole niin nokonuuka. Mun mielestä tämä on kiva, vaikkei tämä ihan täydellisesti balanssissa. Sitten tällainen sommitelma, missä taas on hyödynnetty niitä kolmannesten sääntöjä. Eli nämä mun kuvat on täällä ikään kuin sillä yhdellä viivalla, kolmannesten viivalla. Toinen viiva olisi tossa ja toinen olisi tossa. Suunnilleen näin. Ja tässä on niin kuin tehty keliplateillä, eli tässä on käytetty mixed mediaa. Niin, koska tämä on aika voimakas tämä paperi. Vaikka, tai siis, että se ei ole mikään niinku räyhäkän värinen sinällänsä, mutta se on kuitenkin aika tommonen, siinä on paljon eri sävyjä. Niin sitten mä oon yrittänyt pitää tämän sivun muuten aika rauhallisena, että mä en ole enää lähtenyt tähän sitten hirveästi kerrostaa koristeita, vaan mä oon antanut tämän keliplate-sivun tai tämän paperin ikään kuin näytellä tässä isoa roolia. Niin silloin tää on muuten aika simppeli leiska. Ja tämä on mulle tyypillinen sommittelu. Mä käytän paljon tällaista vaakasommittelua. Eli se on mulle tyypillisin tapa tehdä sivu, että siellä on vaaka. Selkeästi näkyvissä tämmönen vaakalinja. Mutta mä yritän haastaa itseäni aina välillä tekemään jotain muita sommitelmia. Ja sen takia tää on mun mielestä kiva esimerkki, että tässä mä oon niinku käyttänyt tämmöstä selkeitä pystysommitelmaa. Ja sitten oli tää. Tämä, missä on käytetty tämmöistä keskisommitelmaa. Ja tämä on taas selkeästi vaakasommitelma. Tässä ollaan harjoiteltu ensimmäisiä kertoja keskisommitelmaa. Ja sitten vikana tämä, missä ei ole käytännössä katsoen sommitelmaa. Eli hyvin erilaisia variaatioita tästä sommittelusta. Ja nyt olisi sitten tarkoitus rakentaa sellainen sivu, missä niin kuin tavallaan yritetään päästä eroon tästä ei-sommitelmasta. Ja lähtee etsimään sen itselleen luontaista tai helppoa tapaa sommitella se sivu. Eli tehtävänä on seuraavaksi tehdä sivu, jossa tämä sommittelu on keskeisessä asemassa. Eli lähdetään miettimään sitä, millainen kuva meillä on ja millainen sommitelma tukisi sitä kuvaa. Ja jos tuntuu, että pää lyö tyhjää, niin tässä on täysi oikeus matkia jotain semmoista työtä tai sivua, mikä teidän mielestä näyttää todella hyvältä. Jotain lehtisommittelua. Sommitteluun löytyy vinkkejä todella monesta paikasta. Ja muuten vapaata, mutta hakekaa. Tai ettikää tavallaan rohkeasti sellaista niin kuin sommittelullista näkökulmaa. Kokeilkaa jotain uutta. Uskaltakaa mennä vähän niin kuin epämukavuusalueellekin, jos te olette jo niin kuin tottuneita. Tai jos te olette skräpännyt paljon, niin te voitte tehdä sellaisen sommitelman, mitä te ette yleensä käytä. Eli lähtekää haastamaan itseänne sen sommittelun suhteen, koska mä oon siis myös sitä mieltä, että aina voi mennä pieleen, mutta jos menee pieleen, niin se on vaan pala paperia. Eli ei lähdetä ressaamaan siitä, että tästä ei nyt, tai jotenkin se oppimisen kannalta tai semmoisen itsensä oman luovuuden ja tulkinnan löytämisen kannalta on hirveän tärkeää uskaltaa tehdä myös huonoja sivuja epäonnistua. Eli näissä, jos te olette vähän pidempään tehnyt tätä skräppäystä, niin näihin haasteisiin kannattaa tarttua siltä kantilta, että lähtee vähän katsomaan sitä, että mitä on jo tehnyt ja miten voisi tavallaan haastaa itseään tekemään jotakin uudella tavalla, koska siitä voi sitten aina saada paljon enemmän, kun uskaltaa tehdä vähän eri lailla. Ja se on mulle itselleni myös tässä haaste, että miten mä esimerkiksi lähden tekemään sivuja ilman, että mä aina laitan tämän saman vaakasommitelman siihen, mikä on mulle niin luontainen ja helppo. Eli seuraavassa videossa lähdetään sitten katsomaan, että millaisen sommitelman mä saan aikaiseksi tänään. Moikka!